mahdollisimman moni saisi riittävän avun siellä kotonaan. Tämähän on se meidän mantra, palvelurakennemantra. Sen teette oikeastaan te sillä, että te ymmärrätte, mitkä ne ihmisten tarpeet on. Ja sen varassa voidaan suunnitella se palvelu. Se väki, jolle palveluita tarjotaan, se jossain määrin muuttuu. Enää ei samalla tavalla ole pitkäaikaissairaaloissa, pitkäaikaissairaan sijalla makaavia, vaan nyt nämä vaikeasti dementoituneet, paljon apua tarvitsevat, saavat apunsa aikakodinomaisissa ympäristöissä ja elämänsä loppuun asti. Sekin on muutos asiakkaiden tarpeissa. Ja ne palvelut mukautuvat. Palvelukoti, hoivakoti, asumispalveluyksikkö oppii tarjoamaan myös sitä palvelua, mitä oikeasti tarvitaan. Ja toisessa päässä kotihoitotyössä etsitään keinoja tarjota myös aika vaikeasti toimintakyvyltään heikentyneille turvallista, hyvää palvelua ja sitten löytämään keinot nopeasti vähentää palvelutarve sellaisilla, joilla kuntoutumismahdollisuuksia on. Ja tämä on sitä palvelurakenteen tarpeiden muuttumista ja sitä, että suunnitellaan oikeanlaista osaamista jokaiseen kotihoitotiimiin, jokaiseen asumispalveluyksikköön ja jokaiseen palvelutarpeiden arviointitiimiin, kun näitä keskitettyjä asiakasohjauskäytäntöjä kehitetään. Mutta tässä seminaarissa kiinnitetään huomiota myös siihen todellisuuteen, jonka te oikeastaan tiedätte, joka on se, että sen yksittäisen ihmisen palvelutarve muuttuu. Ja siihenkin pitää osata reagoida. Ja se tarkoittaa, että pitää olla hereillä hänen tarpeisiinsa ei vain silloin, kun hän tulee hakemaan uutta palvelua, vaan myös koko ajan sen jälkeen. Ja huomaamaan, että nyt tarvitaan lisää, nyt me voidaan vähentää tai muuttaa, ja kun löytyy uusia resursseja esimerkiksi läheisapuverkostosta. Tähän kokonaisuuteen kuuluu, tai siihen liittyy ne toiveet, joita tässä maassa on, että me ihan oikeasti voitaisiin tehdä suomalainen vanhustenhuolto, joka on hyvää. Se visio on, että se on parempaa kuin mitä saa missään muualla maailmassa. Se on parempaa sen takia, että me osataan antaa sitä apua juuri oikeaan aikaan, juuri oikealla tavalla, ja saa hakea se muutos. Ottaa iäkäs ihminen osalliseksi sitä suunnittelua, olla hereillä, olla herkkänä sille, että se palvelu, onko se saavuttanut tavoitteensa. Ja silloin, kun se on saavuttanut tavoitteensa, me myös tiedetään se. Ja meidän pomot tietää sen. Ja meidän poliittiset päättäjät tietää sen, että hei, me ollaan tehty se. Me ollaan saatu ihmiset kuntoutumaan omiin koteihinsa itsenäisiksi. Me ollaan saatu pidettyä nämä ympärivuorokautisessa hoidossa olevat turvallisesti, vakaasti paikoillaan elämänsä loppuun asti ilman, että on tarvinnut käyttää epämiellyttäviä, pelottavia sairaalaresursseja. Kun me näytetään, että me olemme selviytyneet siitä, olemme onnistuneet, sitten meillä on jotain, joka tekee tästä iäkkäiden hoitamisesta, ja muistetaan myös ne muut vammaiset, mielenterveysongelmaiset, nuoremmat avuntarvitsijat. Sitten me voidaan sanoa, että me ollaan tehty sitä, mitä tehdään. Ja RAI-välineet antaa tähän keinoja sekä siinä yksilötyössä, se on teidän työtä, että siinä onnistumisten näkyväksi tekemisessä vertailutiedolla, se on meidän työtä. Tämä on yhteistyötä kokonaisuudessa.
Ja tämä seminaari koskettelee tätä haastetta muutamista kohdista, sen verran kun ehditään tämän yhden päivän aikana. Toivottavasti meillä on hauskaa.